Sosiaaliset epäkohdat. Työtön vai työkyvytön on tämän illan aiheemme. Haastateltava on kadun lääkäri ja Tampereen yliopiston joukkolääketieteen dosentti Ilkka Taipale. Hän on pasifisti, sosialisti, rabulisti ja feministi miesten asialla. Ilkka Taipale tuntee vankilat, asunnottomat, pitkäaikaistyöttömät, mielisairaat, yksinäiset ja muut syrjäytetyt. Hän on toiminut 11 vuotta eduskunnassa, 15 vuotta mielisairaalassa, 30 vuotta kaupungin valtuustossa ja koko elämänsä rauhanliikkeessä. Ilkka Taipale on ollut vuodesta 1965 lähtien naimisissa lääketieteen tohtori ja professori Vappu Taipaleen kanssa. Heillä on yhteensä 4 lasta. Hei Harri. No morjesta. Moi. Harri Lindell toimii ohjelmassamme haastattelijana. Hän on Helsingistä Katajanokalta. Olet menossa Ilkka Taipaletta haastattelemaan. Mitäs ajattelit kysellä häneltä? Ajattelin kysyä, miksi hoitava lääkäri sanoo, että potilas on aivan romuna, hänestä ei ole enää työelämään. Kuitenkin vakuutusyhtiön lääkäri kertoo, että ei muuta kuin mars töihin vaan. Tässä on jotakin outoa. Ajattelitko oma mielipiteesi tuoda esille? En mä tuo tälläkään kertaa esille sitä. Minne päin Helsinkiä olet varannut kuvauspaikan? Nyt on hieno kuvauspaikka ja juhlava Finlandia-talo. Hyvä, kiitoksia. Sinne. Kiitoksia, hei hei. Hei. Haastattelupaikkamme on tällä kertaa maailmankuulun arkkitehti Alvar Aallon suunnittelema Finlandia-talo, joka on yksityiskohtia myöten taideteos jo itsessään nähtävyys. Suomessa ja koko maailmassa vertaansa vailla olevan kokonaisuuden viimeistelee ihanteellinen sijainti Helsingin keskustassa puistomaisessa ympäristössä ja vielä meren tuntumassa. Finlandia-talo tarjoaa ainutlaatuiset puitteet niin pienimuotoisille yritystapahtumille, maailmanluokan näyttelyille, megatähtien konserteille kuin kansainvälisille suurkongresseille. Oli kyseessä kokous, konsertti, tapahtuma tai juhla, Finlandia-talossa siitä kasvaa elämys. Ilkka Taipale, sinä olet lääkäri. Minkälainen mies sinä, Ilkka, olet? No, katsotaanko Wikipediasta tai jostain muualta. Mä oon siinä mielessä hankalassa tilanteessa, että mielellään kehu tai sano, mutta enemmän toiminnanmies kuin teoreetikko. No niin, sehän on jo paljon. Joo. Tänään puhutaan sosiaaliset epäkohdat, työtön vai työkyvytön. Onko Suomessa liikaa ihmisiä työttömyyskortistossa, joiden paikka olisi eläkkeellä? Tavattomasti liikaa. Aiempi työvoimaministeriön kansliapäällikkö Markku Wallin totesi, että 70,000 ihmistä kortistossa, joille ei koskaan tule näkemään työelämää. Tilastokeskuksen mukaan, jonka voi katsoa netistä, 160,000 ihmistä, jotka on vaikeasti työllistettäviä, ja sitten on 100,000, jotka voidaan työllistää. Ja nyt työvoimaviranomaiset siirtää nämä 160,000 ikään kuin ulottumattomiin eräällä tavalla. Minkä takia? No, heidänkään mielestä ei ole toivoa, ja he keskittää prospektiivisiin ihmisiin, eli niihin, joilla on toivoa. Ja nyt pitäisi tehdä poliitikkoja viimein. Mä oon puhunut tästä 20 vuotta ja mulla on ollut mielenosoituksia eduskunnan edessä. Ja kun ei kuunnella, niin mä oon jopa sateessa teltassa siinä kirjoittanut eläkkeitä. Ne näkee, että tämä ei ole kunnossa. Ja 20 000 ihmistä pitäisi panna kertalaakilla eläkkeelle tällä eläketukilailla, jonka nimi muuten oli Lex Taipale. Se säädettiin vuonna 2005. Onko siellä sitten väliä, onko ihminen, kuhan hän saa rahaa, työkyvyttömyyseläkkeellä vai työttömyynä? Mitä väliä sillä on? Totta kai sillä on väliä. Itsetunto on ihan toista, jossa et joka kerta joudu kerjäämään, käymään toimistoissa ja niin edelleen. Ja minkä takia sitten pankinjohtajia ei panna työttömäksi, jos he ovat työkyvyttömiä? Tai lääkäreitä. He saa työkyvyttömyyseläkkeen, jos he on työkyvyttömiä. Ja onhan se parempi se eläke silloin, kun olet eläkkeellä, kuin peruspäivärahalla tuolla. Se on selvästi suurempi, mutta usein on vain 100 euroa suurempi. Kun nämä Lex Taipaleella porukka pääsi eläkkeelle, niin 100 euroa lisää tuli pääosin, kun se oli niin
heikkokuntoista sakkia. Joo. Mutta kyllä siellä tavattoman monet saa 500 lisää ja hyvin harvat tonnin lisää. Että kyllä se on niin kuin köyhempää porukkaa tämä muutoinkin. Ketkä on työkyvyttömiä, sellaisia toivottomia työkyvyttömiä? No, onko toivottomuutta olemassa? No, eikö kaikilla ole toivoa niin kauan kuin elämää? Ei ole. Mikkelissä tehtiin jo 15 vuotta selvitys siitä, että metallialan työnhakijoista kolmasosalla ei olisi ollut mitään asiaa metallialan töihin, vaikka olisi saanut uudelleen koulutuksen, ja rakennusmiehistä puolet silloin. Ne oli niin sanottuja rakennusmiehiä. Ja niin kuin työmarkkinoiden kannalta ei ole toivottomia, mutta on sellaisia, jotka ei pärjää. Hmm. Ja mä soitan aina entisille työjohtajille, jotka kertoo, onko se ihminen pärjännyt vai ei. Hmm. Jos me ei muuten saada dokumentaatiota, me pannaan työkokeiluun. Ja naapuri näkee vaikka kiikarilla, vaikka se käytäisi toisia päin, että toi kundi ei pärjää. Kuka tässä yhteiskunnassa päättää, kuka on työkyvytön? Hoitava lääkäri arvioi sitä sairautta, vakuutuslääkärit arvioivat sitä työkykyä, ja usein ne on ristiriidassa keskenään. No, lääkäri suosittelee työkyvyttömyyseläkettä, hän ei päätä sitä. Lääkärin mielestä joku on työkyvytön, mutta on muistettava, että lääkärit monet eivät tiedä työnteosta mitään, siis raasta työnteosta. Ja he eivät esimerkiksi, totta kai jos sä oot itse ollut töissä, niin sä saat työterveyshoitajalta, työterveyslääkäriltä, esimieheltä lausunnon. Mutta jos sä oot ollut 5 vuotta työtön, niin mistä lääkäri tietää hänen työkykyään, ellei kysäisi? Ja tätä ei tehdä. Useat lausunnot on myöskin heikkoja. Mutta sitten on sellainen ero, että on työkyvytön asiallisesti, sitten on työhön kykenemätön, joita eläkeviranomaiset ei hyväksy eläkkeelle, mutta ei niillä ole mitään asiaa töihin. Että on tällainen harmaa välimaasto. Ja kun meillä on iso lama ollut, niin ei silti ole muutettu eläkekriteeriä. Siellä ei oteta sosiaalisia näkökulmia huomioon. Ihminen asuu syrjäseudulla vanhempiensa luona tai asuu mummon mökissä, eikä mitään mahdollista 5-5 muuttaa Helsinkiin. Niin ei sillä ole mitään merkitystä päätöksenteon kannalta. Miten tätä järjestelmää pitäisi sitten muuttaa? No, sanotaan 3 asiaa. Niitä totta kai mulla on 10, mutta 3. Ja varmaan 20. Eläketukilaki olisi uusittava välittömästi koskemaan ainakin 20 000 yli 10 vuotta tai 8 vuotta työttömänä olleet 55-vuotiaat kertalaakilla eläkkeelle. Ja sellaiset, jotka on olleet toimeentulotuella saman verran. Se on ensimmäinen homma. Toinen homma, että tämä eläkeselvittely tehdään valtakunnalliseksi ohjatuksi ja alueellisesti ohjatuksi niin, että sairaanhoitopiirit laitetaan, velvoitetaan organisoimaan se yhdessä kuntien ja työviranomaisten kanssa. Nyt sitä ei ole alueellisesti organisoitu. Kunnan yksi sosiaalijohtaja voi olla innostunut, toinen ei ole innostunut. Ja siellä on 20 000 ihmistä, jotka pelkästään tällä selvittelyllä ehkä 30 000 saataisiin eläkkeelle. Ja kolmas on, että sosiaalisten jonojen kohdalla pitäisi tehdä myös eräänlainen käsittelyaikatakuu. Eläkepäätöksissä itse kannattaisin 2-portaista järjestelmää, että sä saat kerran... No, onko nyt sitten kuinka... 3. 3 portaista. Sulla on muutoksenhakulautakunta, sit vakuutusoikeus. Joo. Riittäisi vain 1 porras sen vuoksi, että eläkehakemuksen saa aina uudelleen vireille. Mutta sitten näitä tapaturmakorvausasioita ei saa uudelleen vireille. Mutta sä hankit vähän lisätietoa ja paatu uudelleen. Se yksinkertaistaisi tavattomasti asiaa. Byrokratian rattaat pyörivät hitaasti, mutta varmasti, ja se päätös kestää aivan liian kauan. Se on ihan selvä. Ja sinä aikana potilas ei ole työkykyinen, ainakaan hän ei ole töissä, kun hän odottaa 2 vuotta vakuutusoikeuden päätöstä. Niin onko hän paremmassa työvireessä, no, kun saa hylyn? Ei ole. Tämän tapaisia on monta muutakin, mutta ne, joilla on korvat, eivät kuule. Viittaat poliitikkoihin tässä. Miksi poliitikot eivät kuule? Miksi heillä on kuurot korvat? Johtuuko se siitä, että he ei välitä, eivät tiedä? On tietysti asennekysymys. Hyvin harva tuntee tosiasiassa näitä ihmisiä niin kuin henkilökohtaisesti. Heillä on paljon teoreettisia näkemyksiä, miten asioiden pitäisi olla. No, mutta Paavo Lipponen ilmoitti, että työkyvyttömät pannaan eläkkeelle ja Mönkäret toteutti sen. Että ei tässä tarvita kuin yksi näistä, joka sanoo, että asia hoidetaan. No, onko siinä päätöksenteossa sitten kuitenkin vähän sillä lailla, että kun pyritään eduskuntaan ja kun tulee alkuyöstä se tieto,
että nyt olet päässyt sinne, niin silloin tulee semmoinen salama ja tulee se viisaus ja tietää kaikesta kaiken. No ei sitä, mutta kun mä oon nykyään silloin tällöin ollut asiantuntijana eduskunnan valiokunnissa, niin minä olen asiantuntija. Mutta silloin kun mä olen kansanedustaja, minä en ole asiantuntija. Aivan, joo. Vaikka mä tunnen yhtä lailla asian. Mutta totta kai on hyviä kansanedustajia, jotka vois saada tämän läpi. Ja mä oon sanonut, että ellei tämä naishallitus saa näitä asioita läpi, niin seuraava ukkohallitus saa. Sen mä takaan. Seuraava ukkohallitus, viittaatko perussuomalaisiin? Ei. Heitä sanotaan ukkopuolueeksi. No, eräällä tavalla. No, kyllä toi maalaisliittokin aika ukkopuolue on. Kyllä, kyllä. Nykyään, kun olemme lamassa, ja lisääkö tämä lama eriarvoisuutta? Ilman muuta lisää. Eli ne, joilla on työtä, ne pärjää. Ne, joilla ei ole työtä, ei pärjää. Ja nyt lama yleensä poistaa työelämästä ja automatisointi sen porukka, joka on vähiten koulutettu ja joka ei pärjää. Ajatellaan koulussa heikosti menestyneet. Ne on vanhassa työelämässä pärjänneet oikein hyvin. Maatalousyhteiskunnassa, teollisuuden sarjatuotannossa. Nämä työt on poistettu. Kun he tulevat 50-vuotiaaksi, heidät saneerataan. Ei heillä ole mahdollisuutta saada uutta työpaikkaa. Eikö uudelleen koulutus ole ratkaisu ei, tähän? Kuule, jos sä oot lukihäiriöläinen, niin uudelleen koulutus ei toimi. Taistolaislaulu aina, tartu kirjaamies yömajassa, tajuamatta, että siellä oli paljon lukihäiriöläisiä. Tietysti uudelleen koulutus, eihän se tarkoita aina sitä, että pitää niin kuin lukea maisteriksi. Tai ei, ei tietenkään, mutta siis totta kai sitä uudelleenkoulutusta koko ajan tehdään, mutta suurella osalla ei edellytyksiä, esimerkiksi se porukka, jonka minä tapaan, ei ole mitään mahdollisuuksia, eikä jos on 5-7, niin onko mitään aihettakaan, ellei ole tarjota työpaikkoja. Aivan. Mihin ne työpaikat häviää? Meille hallitus sanoo, että meillä on hirveä työvoimapulaa tällä hetkellä. Tämä on pikkasen ristiriitaista. Välillä on työvoimapulaa. Ja se on aamupäivällä ja iltapäivällä on sitten taas päivästä. Toisaalta rakennusmiehen ei ole koulutettu tavattomasti ja sillä puolella on pula ollut ja sen on korvannut tietysti eestiläiset työntekijät ja niin edelleen. Ja joillain erikoisaloilla on pula. Mutta mä sanoisin, että kyllä Suomessa voisi tuon syntyvyydenkin nostaa. Se on 1,8 nyt ja jotta kansa uusiutuisi, se olisi 2,3. Mikäs lääke siihen? Se on maksuton lasten päivähoito automaattisesti. Se on ainoa kovan luokan lääke. Joo. Koska silloin myös varakkaat perheet saa tuen, taloudellisen tuen vaiheessa, jolloin asuntovelka tekevät uraa ja niin edelleen. Silloin ryhdytään miettimään. Mutta tähänkään ei kantti riitä, vaikka se kyettäisiin rahoittamaan, se ei maksa. Mutta toisaalta maahanmuutto toki, mutta silloin tulee sellaista väkeä, joka myös vanhenee, joka joudutaan hoitamaan. Helsingin lisän poistamista et varmaan kannata. No yksityiskohtiin en osaa puuttua, mutta laittaisin kyllä lapsilisät verolle sellaisessa tilanteessa, että antaisin 16-18-vuotiaille lapsilisän heidän omalle tililleen nuoruuslisänä, jolloin he oppisivat rahan käytön. Ei mennä faijalta pyytää enää, kun faija sanoisi, että osta se villapaita omalla rahallasi. Vähän niin kuin viikkorahaa. Eikö se ole aika hyvä idea? On. Ja koska ne kuluttaa kaikkein eniten murrosikäiset. Kyllä. Mutta se on tyypillinen esimerkki, jota ei saa läpi helpolla. Miksei? No en tiedä. Omalle puolueelleni tein pyynnöstä köyhyyden vähentämisohjelman kerppuehdotuksia, eli 31 ehdotus nahkiaisista kerppuina. Ja sitä ei puolueen yksikään elin koskaan ole käsitellyt. Ehkä jossain vaiheessa no sitten. No mä olen miettinyt, siellä. Tarjoanko muille puolueille. Ilkka Taipale, mitä mieltä olet sosiaalisesta tasa-arvosta, jos asut pienellä paikkakunnalla Pohjois-Karjalassa tai Kauniaisissa tai Helsingissä? Eikö se ole vähän niin kuin eriarvoisessa asemassa ihmiset? Totta kai, mutta myöskin toisinpäin, että Helsingissä asuminen on äärimmäisen kallista yksinäisille ja taas maalla asuminen on halvempaa. Että on toisinkin päin asiat. Ja maalla on luontoa ja siellä kukoistaa. Onhan Helsingissäkin vihreätä. Starikan torni ja katselet, niin vihreä kaupunki tämä on. Palvelujen osalta mähän seuraan tietysti vain köyhälistöä muualle. Mä oon kiertänyt noin neljäsosassa maan kunnista katsomassa työkyvyttömiä ja aiemmin myös muita asioita. Ja kyllä se, kun nyt on ajateltu velvoite työllistää työttömät,
niin organisoikaa se sitten sillä tavoin, että yksi työtön ajaa Kleinbussia ja hakee porukan 50 kilometrin päästä töihin. Mutta ilman sitä, että varmasti saa näistä mökeistä ihmisiä liikenteeseen. Silloin kun puhutaan, että meillä ei ole työvoimaa riittävästi, miksei kehitysvammaisia ja vammaisia ihmisiä voida ottaa töihin? Jos on jalat poikki, niin eihän se haittaa, jos... Aikanaanhan jokainen vahtimestari valtiolla oli käsi- tai jalkapuoli, ne tuli sodasta. Niin. Ne työllistettiin joka puolelle, mutta nyt vammaistyössä on myös muutama pulma. Maksetaan kehitysvammaiselle ja mielensairaalle 12 euroa päivän työstä, suojatyöstä. Se on vähän. Kun veroton lakkoavustus on 18 euroa. Sama kuntouttavassa työtoiminnassa maksetaan 9 euroa päivältä. Ja vankilatyöstä vankilan sisällä ei juuri mitään, mutta avovankilassa palkka, josta otetaan verot ja korvaukset. Eli hyvin pienellä rahalla saataisiin liikennettä käyntiin. Mutta nyt pulma on siinä, että valtio vähentää omaa työvoimaa, se ei ota työllistettyjä itse, eikä kuntouttavaa työtä. Se panee kaikki kunnille. Yksityiselle sektorille ei kilpailusyistä saa laittaa, ja esimerkiksi HUS, 22 000 työntekijää ei ole koskaan ottanut yhtään pitkäaikaistyöllistettyä töihin. Heillä on sosiaalinen yritys Helsingin kanssa, joka on työllistänyt tasan 12 henkilöä. Eihän tämä yhteiskunta tällä tavoin voi toimia. Miksi näin tehdään? Tämä on niin hajaantunut järjestelmä. Jos katsotaan esimerkiksi mielisairaan sosiaalista asemaa, siellä on noin 25 eri asiaa, jossa ovat heikommilla. Mutta ne on niin pirstoutuneet eri puolille, että kokonaisnäkemys puuttuu. Yksinäisten henkilöiden asema verrattuna perheellisten asemaan. Sieltä kirjoituspöydän takaa ei näe sitä pientä ihmistä, näkee vain lukuja eikä ymmärrä sen ihmisen asemaa. Ja tietysti mun on vaikea puhua yhdestä pienestä ihmisestä. Kristityt puhuvat siitä. Mä oon joukkolääketieteen dosentti. Minua kiinnostaa joukot. Ja se tarkoittaa kaikki yksinäiset, kaikki juopot, kaikki mielisairaat. Haluan heidän aseman parantaa. Ja ne yksittäiset ihmiset ovat symboleja, joiden kautta. Mutta kun saadaan koko porukka niin kuin liikenteeseen, ja ne on poliittisia päätöksiä. Säästääkö yhteiskunta siinä, että mielenterveyspotilaat, heidän laitospaikkojaan on vähennetty, he ovat avohoidossa, he ovat omaan onnensa nojassa, ottavatko he lääkkeet tai ovatko ottamatta? Kyllä on säästetty. 90-luvun lama-aikana mielenterveystyöstä poistettiin 25% ja se annettiin somaattisille ruumiillisille sairaaloille. Ja tällä hetkellä on hiukan käymässä sama, mutta sielläkin kaikkein tärkein seikka olisi saada palveluasuntoja, kunnon kämppä, jossa on ympärivuorokautinen valvonta ja palvelu. Ja näitä puuttuu tällä hetkelläkin helsinkiläisiä on tarpeettomasti mielisairaalassa 50, kun he tarvitsisivat juuri tämän turvallisen asunnon, jossa on joku lähellä koko ajan. Onko siinä ennakkoasenteesta kysymys, että koskaan ei haluta, että halutaan auttaa, mutta kuhan ei meidän lähelle tule? No se, kyllä kun ne hajasijoitetaan eri puolilla, kyllä niitä kyetään tekemään. Ja nyt on esimerkiksi pitkäaikaisasunnottomuus käytännössä kohta Suomesta poistettu. Ja se tosiasiassa, kaikki tutkimukset osoittavat, että asunnottomuuden poisto on halvempaa kuin asunnottomuuden ylläpito. Heidän asunnottomien laitoskäyttö väheni Ruotsissakin 80%, kun he saivat käydä. Jos ajatellaan nyt Helsinkiä, meillä on tietty määrä asunnottomia. Tietysti asunnottomuus on jo vaikea käsite, että jos kämppäät kavereiden luona, mutta ei puututa siihen. Jos oletetaan, että Helsingin kaupunki rakentaisi asuntoja riittävästi, asunnottomuus poistuisi, mutta vuoden päästä meillä olisi sama tilanne, tulee uusia asunnottomia. Me avataan tavallaan tämmöinen loputon Pandoran lipas. Ei sinänsä, näinhän on käynyt aika paljon, mutta olennaista, että suuri muuttoliikehän kohdistuu kaupunkeihin, laitokset on purettu ja niille sieltä tulee väkeä, avioeroista tulee väkeä ja maahanmuuttajia, niitä on paljon. Mutta olennaista on, että perheelliset asunnot on rakennettu. Arava, omakotitalot, rivitalot on perheellisille. Yksinäiset on jääneet jalkoihin. Ja nyt mun pääpoliittinen ehdotus lähitulevaisuus on, että perustetaan parlamentaarinen komitea selvittämään perheettömien ja yksin asuvien henkilöiden sosiaalista asemaa. Samanlainen historiallinen komitea kuin naisten asemaa käsittelevä komitea. Se kattaa asunnot, sosiaaliset jonot, perhelainsäädännön läpikäynnin, köyhyyden, kaikki tämän tapaiset.
Ja nyt meillä on rakennettu niin vähän yksinäisille asuntoa, että koko asunnottomuus, tilapäisasunnottomuus kohdistuu paljon heihin. Yksi toimikunta lisää, paljon byrokratiaa, mitään ei tapahdu. Kuule, tapahtuu, jos mä oon varapuheenjohtaja ja naisliittojärjestö. Mä olin parlamentaarisliikennekomiteassa, joka päätti, että liikennetapaturmat puolitetaan Suomessa 5 vuodessa, ja me teimme sen. Vuodesta 1973-1978 1200 kuolleista 600. Hyvä. Ja takaan, että tapahtuu, mutta siinä täytyy olla kovaluokan puheenjohtaja ja sitten kovaluokan varapuheenjohtaja. Joo. Helsingin tavoitteena on 5500 asuntoa. Tällä hetkellä valmistuu vähän runsas 3000. Pahasti jäljessä. Se on, pitkään ollut jäljessä. Se ei ole ollut politiikan keskiössä tämä asuntojen rakentaminen. Ja tässä on sellainen pääpulma, että on pelätty koko ajan, että Espoo ottaa varakkaampia ja niin edelleen. On kilpailu. Ja me olemme 20 vuotta myöhässä asuntotilanteessa. Ja se on tapahtunut 2 kertaa aikaisemmin. 1890-luvulla vapautui Kallio ja Helsingin suuret alueet maanviljelykäytössä. Ne oli vuokrattu 50 vuodeksi. No. Toisen kerran sodan jälkeen ja nyt kolmannen kerran. Ja se johtuu siitä, että nämä kaupungit ei ole yhdistetty tai pantu kimpassa tekemään asuntoja. Pitäisikö ne tontit laittaa verolle? Jos et rakenna tietyn ajan kuluessa, kun olet ostanut, saanut sen tontin, niin sitten menisi veroa. Saataisiin näin edes rahaa. Siinä on kiinteistövero. Mutta siinä kiinteistöverossa on ala- ja yläraja, että se nostettaisiin sinne ylärajaan. Ilman muuta voisi tämän tehdä, mutta totta kai tonttikustannukset pitäisi saada alas, että valtio ei ota markkinahintaa niistä, vaan lähtee tekemään. Mutta tällä hetkellä kaupunki haluaa rannikoilleen etupäässä Espoosta tulevia lapsiperheitä. Mutta tällä hetkellä, kun se rakennusliike ostaa sen tontin tällä hintatasolla ja makuuttaa sitä tyhjänään, niin se hinta nousee vuosi vuodelta ja aina vaan niin kuin rakennusliike lihoaa tässä. Totta kai, mutta Helsinki on siitä hyvässä asemassa, että pääosa maasta on kaupungin omistuksessa. Täällä on aika hyvät oltavat, mutta kyllä tuossa pääkaupunkiseudulla on paljon tilaa, mutta ei se ole kiva, että HUSin työntekijät tulee Hyvinkäältä asti töihin tai Lohjalta asti tuonne Meilahdenmäelle. Kyllä se pitäisi olla lähempänä. Niin. Kaupunki säästää terveysmenoissa. Ollaanko me nyt menossa siihen yhteiskuntaan, että kenellä on rahaa, se saa palveluita, kenellä ei ole rahaa, se on pitkissä jonoissa, saa, jos saa palveluita ollenkaan? No ei ainakaan Helsingissä. Kyllä HUS esimerkiksi toimii aika hyvin. Mä oon HUSin hallituksessa. Se 6 kuukauden jonotakuu toimii aika hyvin. Ja on muistettava kuitenkin, että ennen kansanterveyslakia meillä oli 4 aluelääkäriä Helsingissä. Ja nyt taitaa olla, mahtaako 400 olla tai jotain vastaavaa. Mm. Että onhan tämä tilanne toinen. Väestömäärä on kasvanut, eli 600 000 tällä hetkellä. Mutta jokainen ihminen valittaa myös enemmän, että aika monimutkaista. Mutta se pääpulma on, että varakkaat tai hyvinvoivat voivat käyttää työterveyspalveluja ja erikoislääkäripalveluja suoraan, ja taas työstä poissa olevat joutuu käyttämään terveyskeskuksia, että tämä pitäisi yhdentää. Oliko se lääkärihoito ennen vanhaa vähän sellaista, kun potilas tuli ovesta sisään, lääkäri siellä kirjoituspöydän takaa murahti, että köhjää sitä pesää siinä, kun oli puulämmitys. Joo. Sen jälkeen hän alkoi kirjoittamaan ajokorttia varten todistusta. Joo. Potilas kysyy, että miksi tutki, että näkeekö hän ja kuuleeko. Joo. Sinä näit sen prenstakaan ja kuulit, kun minä sanoin, että köhjäsi sitä. No voisi olla, mutta silloin kun mä olin kunnanlääkäri, niin totta kai aluksi katsottiin nopeat tapaukset, eli anginat ja vastaavat ja sitten lapset. Joo. Ja sitten vähän hitaammat tapaukset, mutta kyllä 30 tai 50 potilasta parhaimmalla Gorbatovilla Espoossa oli 100 potilasta. Samana päivänä hän katsoi. Mulla oli kallioalkoholipoliklinikalla normaalisti 50 aamulla. Meitä oli 2 lääkäriä ja otettiin ekaksi se, joka vapisi eniten. Ja sitten kun päivää sanottiin, katsottiin, onko lämmin käsi, onko keuhkokuume, ja sitten riisuttiin. Ja 50 kaveria katsottiin, mutta siis kaikki katsottiin. Mm. Tällä hetkellä ei mene läpi lainkaan 50, meneekö 10 edes läpi? No menee, mä en ihan tarkkaan tiedä, kun mä en tee normaalin lääkärin työtä. Mä otan 10 tapausta eläkeselvittelyyn, niin 13 ennätys yhdessä päivässä, 3 varttia, ja mä tapaan heidät ensimmäistä kertaa. Ja heistä 70% saa eläkkeen.
ja mä en riisuta heitä, mulla on kaikki dokumentit, mä teetän lisää dokumentteja, erikoislääkärille lähetän, niin kyllä normaali lääkäri 20 minuutin välein joutuu ottaan. Ja heillä ei ole silloin aikaa eläkeselvittelyä tehdä, joka vie 4 tuntia herkästi kaikkineen kirjoittamiseen ja niin edelleen. ATK vie valtavasti aikaa. Jotain muuta pitäisi tehdä lääkärien kuin ATK:n kanssa näppärä. No se on lääkärin työtä. Joo, mutta sitten nämä myöskin sairaskertomukset kentällä, ne toistaa itseään. Siellä saattaa noin 100 kertaa jostain potilasta olla tällainen pätkä, että on diabeetikko jollain päin ja 10 eri lääkäriä. Joo. Sen sijaan, että aikanaan laitettiin potilas ennallaan ja joo, vähän lyhyen. Selvästi. Ja hoidetaan pitempään, ihmiset elävät pitempään. Joo. Me ollaan tänään käsitelty sosiaalisia epäkohtia, työtön tai työkyvytön. Siinä on ollut sarkaa. Ihan valmiiksi tätä yhteiskuntaa ei vielä saatu, mutta Ilkka Taipale, hyvin me yritettiin ainakin. No joo, mutta mieluummin toimintaa kuin puhetta. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Terveisiä Keravalta Alfa TV:n studiosta. Tässä studiossa valmistuu Harri Lindell-ohjelma. Hanna, miltä näytti Ilkka Taipaleen haastattelu? Puhuttiin vähän, onko työtön vai työkyvytön? Hyvältä näytti ja Harri, mun mielestä sulla oli oikein hyvät kysymykset. Ja haastatteluympäristöhän oli kovin juhlallinen, kun olitte Finlandia-talossa. Minkälaista muuten oli Ilkka Taipaletta haastatella? Hän on mukava ihminen, kokopartainen mies ja hän on vähän taiteilijatyyppi myöskin. Oikein mielenkiintoinen ihminen. Ja niin kuin ohjelman luonteeseen kuuluu, niin tässä hän ei voittajaa haeta, vaan lopputuloksena on aina tasapeli. Harri, ketä olet menossa haastattelemaan seuraavaksi ja mistä aiheesta olisi tarkoitus puhua? Ilkka Tulikoura tulee haastatteluun ja suomalaisesta terveydenhoidosta puhutaan. Saako köyhä ihminen samalla tapaa hoitoa Suomessa kuin rikas? Entä jos asut pohjoisessa tai jos asut täällä Helsingissä? Mitä eroa näillä on? Hanna, mistä ihanasta paikasta sinä olet varannut seuraavan haastattelupaikan meille? No pääsette Ilkan kanssa tuonne Helsinkiin Radissonin SAS Blue -hotellille. Ja tämä tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Alfa TV, kanava 15.